Huomenta. Täällä ollaan Antibessä ja kello on 6:30 aamulla. Urheilukentän portit oli auki ja täällä ei ole rikollista toimintaa käydä hipsuttelemassa. Aurinko on just nousemaisillaan. Tuolla näkyy jotain Nitsaan päin. Nitsa on jossain tuolla. Huomenna mennään sinne. Tässä urheilukentän vieressä tämmönen Suomenlinnan kaltainen linnake. Joku tyyppi tuossa kytiksellä. Ihan lämmintä näin yöllä oli 15 astetta. Päivällä nousee yli 25. Pitää vielä muutama kierros vetästä tässä.